Glem, tää Salla eli Satsu. Ja nyt olisi vuorossani random pelejä. Ja semmonen peli on vuorossa kuin Death Stranden, tai sinne päin. Pelataan samanimisellä kuriirilla, joka niin kuljettaa internet-tavaraa. Että saa niinku tehtyä internetin tai niinku uuden internetyhteyden. Ja meillä on semmonen Sam, triple checked your loadout, I take it. Tuossa edessä meillä on semmonen adaptoitu vauva, joka on nimeltään BB. Ja tämä maailman avoin maailma. Ja tää on niin yksin peli kuin monin peli. Vaikka täällä ei muita pelaajia näykään. Monin pelissäkään. Mutta monin pelissä pystyy tekemään muille pelaajille niinku asettelemaan suojia ja tavaroita jättää matkalle muille pelaajille. Ja tässä maailmassa pitää varoa, tai niinku meidän pitää varoa, kun viedään noita tavaroita, niin varollisia vihollisia, joita on muistaakseen kaksi eri ihmistyyppiä tai tai sinne päin, ja sitten yksi semmonen demoni laji. Ja tässä ei tapeta ihmisiä, koska jos tässä tapaa ihmisen, niin se tulee uusi semmonen niin sanottu niinku PT-demoni. Ja tässä vihollisten lisäksi meidän pitää välttää tässä saretta, koska sade ei tee hyvää tavaroille eikä asullemme. Ja meidän pitää nyt kuljettaa nämä tavarat tuonne paikkeille. Ja markkarin sinne. Ja meidän pitää tosiaan tuota adaptoitua vauvaa pitää tyytyväisenä, koska avaruminen. Kyllä, olen varovainen. Päästä tuonne. Pim, mä oon tässä pelannut tän ennen joulua, niin on pelannut niin harjoittelukentän tai harjoitteluosan. Jaa. Sam. You see that sign someone left over there? You can leave some of your own if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind. Jaa. Niin. Pitää päästä tuonne ilmeisestikin. Joo. Ja selvä. On mopi. Meidän pitää päästä. Tuota mä oon mennytkin. Harjoitteluosissa. Harjoitteluosiossa. Mm,
No nyt sitten. Nyt alkaa tosi toimet sitten. Bridges IDs for easy tracking. And your Odradek is equipped with a scanner which might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments. Remember, Sam, every parcel is a promise made to a person in need. And they're counting on you to deliver. Mm-hmm. Meidän pitää mennä tuonne nyt seuraavaksi, okei? Okay? Mukaan. Kylläpi kyllä. Pim. Tämmönen... Pitäisikö vetää sitä niinku... Nyt. Vai pitääkö pärpänä? Mitä? Tikki tuosta joo. Yrittää, koska se on tuolla. Thanks for the help. Täältä näin. Mennään. Skannataan taas vähän aluetta. Nyt taas vähän juostaan tai hölketään pikkuusen. Ihan josta, mutta hölketään kumminkin. PP-osaa tai ilmoittaa sitten noista demoneista, jos sattuu osataan törmäämään, niin eikö niistä ilmoittaa hyvin sajoin. Mennäänkö täällä alas satamaan? Totsti ei. Koska meidän tavarat alkaa sitten menemään huonoon suuntaan. No niin, ja täällä alkaa satamaan tietenkin. Ah.
Tämä täältä johonkin suojaan. Ei päästä tuonne suojaan. Mikä me päästään suojaan täältä sateelta? Johonkin. Koska tuo saada vähän erittää meidän. Viettää meidän tavaroita ja asua. Pitäisi päästä johonkin. Johonkin suojaan. Mihinkä? Päästään suojaan tästä nopeasti. Nopeasti. Johonkin suojaan. Ei. Mä vähän pidättää hengitystä. Demonit huomaa meitä. Oh.
Ai. Sodan nämä ehkä tänne. Tää ei oo mitään. Anne, mun pitää kattoo. Tää mun pitää päästä... Teki tuon... ...näppi. Papa. Tuota. Papa, mun pitäis päästä tuonne jotenkin. Ja päästään niinku... tuonne. Varmaankin. Ah.
Sitten katsotaan. Ups. Jos ihan mennä pi. Ivan, tuosta noin. Voitais hetken nukkua tossa. Niin siinä tallennetaan tämä tästä. Tähän ja joo. Eli kommentoikaa, pekuttakaa mitä piditte ja Salla, eli Sotsu sanoi, että se on tätä, se on moi.